tämä koko pakolaiskriisi, mikä on ollut vuonna 2015, niin se on ollut mielenkiintoinen. Tietenkin mä koen näin maahanmuuttajana ainoana median edustajana. Mä oon oikeesti. Mä oon ainoa kunnollinen mediaedustaja meillä maahanmuuttajille. Älkää ymmärtäkö väärin, mutta Arman Alisadia ei vittu lasketa. Come on! Armanin sponsori on Varustelleka. Niinku, ei millään pahalla, mutta miten hyvin sun pitää olla integroitunut suomalaiseen yhteiskuntaan, että armeija ylijäämä tavarakauppa on silleen, me tarvitaan joku, joka näyttää siltä, että hän osaa käyttää näitä laitteita. Arman! Älkää ymmärtäkö väärin, Arman on huikea ihminen oikeesti. Hän on kuitenkin maailmassa ainoa pakolainen, joka itse menee ulkomaille kokemaan kuoleman läheltä piti tilanteen. On huikea oikeesti. Mä rakastan Armania kaikella sydämelläni. Meillä on tietenkin pakolaisia, jotka tulee Syyriasta silleen, me meinasin kuolla Syyriassa, niin Arman on missä päin siellä? Mä menen seuraavan lennolla. Mulla on Tuukka mukana, ei mitään hätää. Ja puoli vuotta myöhemmin Arman on sillä, tajutteko, että nämä ihmiset kuolee täällä joka päivä?